Olstalla just tultu Helsinki-Vantaalla ja 3 tuntia odotella, että päästään koronatestiin. Huomenna lähtee sitten Rotterdamiin. Mikä fiilikset ollut? Me ollaan nyt oltu niinkö täysin 2 viikkoa karanteenissa. Tässä on 2 viikkoa. Ja sitten ollaan koko päivä jännitetty, kun tänään otettiin viimeiset koronatestit ennen reissua. Niin... Jos jollakin on positiivinen tulos bändin jätkistä, niin sitten Euroviisut jää vetämättä ja tulee se meidän UMK-veto siihen esitettäväksi. Niin... Mutta... Onneksi kaikilla oli negatiiviset, joten reissu alkaa huomenna kello 13.55. No niin, jätkät. Yes, oikein! Yes! Se on siellä! Yes! Ostetaanko toi kuva nyt vai tukkeen kuva? Mun mielestä olisi paljon leijämpi laittaa akuankakuvaa nyt. Silleen no fucks given oikeesti, mietitpä. Se on 10.5. kello on 12.31. Helsinki-Vantaa. Meillä on tunnin päästä koneeseen nousu. Tunnin päästä. On boarding. Tässä kerkeissä ottaa bissen, mutta me ei voida juoda. Meidän täytyy tehdä koronatestejä. Se edellyttää tämmönen puhallustesti, että jos me juodaan, niin se tulos on niinku tämmönen epäselvä. Kaikista jännittävin asia tässä koko hommassa on niin se koronatestituloksen venailu, että me eilen saatiin joskus illalla sitten tietää ja kaikilla oli onneksi sitten negatiivinen. Tätä päivää menee, että jotenkin lähtee hiukset päästä. Niin jo. Mutta tässä vaiheessa se, että me joudutaan käymään vielä varmaan joku, kuinka monta kertaa testissä? 2 päivän välein. Eli 2 päivän välein. 48 tuntia. Niin toi testitulos ei saa vanhentua silleen, että se on, niin pitää olla 48 tuntia niin tuore tulos, muuten ei pääse sinne areenalle sisällä. Siinä on semmonen kulkulätkä, jolla. Olemme saapuneet Rotterdamiin. How many are you here? You may follow my colleague to the elevator. And I will take the bus, and then you will drive to Rotterdam. And as soon as you arrive in Rotterdam, the delegation hosts that will accompany you for the rest of the trip. Missä ollaan? Me ollaan Amsterdamissa tällä hetkellä lentokenttä VIP-tilassa. Otellaan kyytiä sitten tuonne Rotterdamiin. Lähetään koronatesti. Jälleen kerran. Olen tänään Rotterdamissa, eikö pieniä? Kat. Ollaan nyt Amsterdamissa ja mennään Rotterdamiin kohta. Vittu dam dam. I remember one word from the Finnish delegation in 2015. All right. They had buttons that said Perkelai. Perkelai. Of course, there was you been there. Yeah. Rotterdam. That's how you pronounce it. He näyttävät keskisormea, kännäävät hotellihuoneissa, kiroilevat rasvaiset hiukset. Sitä me ollaan. Siinä on kiteytettynä. Siinähän kävi niin, että puhallus hengitys jostain syystä meikäläisellä ei se hengitystesti mennyt läpi niinkö. Mutta pitää harjoitella tuota imeemistä. Sitten mentiin sieraimesta sisään ja täällä ollaan niinkö onneksi negatiivisin tuloksi. Saatana yksilöi.